seisoo siellä taksijonossa siellä. Ehkä ne meni sitten jo lähti kotiin sillä. Okei, tässä on kaksi muuta tanssittavaa. Tää on aatelisto tanssii ritarivuodella Helsingissä 61. Mä en tiedä, onko tanssiks ne enää siellä, mutta kyllä varmasti siinä on tanssiaiset vieläkin. Ja tota noin, siinä oli kaikkien aateliston niin emblet sitten siellä seinillä. Tää on mies Helsingistä, 59. Meni yksi suomalainen tyttö naimisiin yhden mustalaiskuninkaan pojan kanssa, joka on tässä Allan Haare. Ja Tuula, mikä se oli? Tuula Saaro. Ja ne vihittiin suurkirkossa Helsingissä ja ne tuli portaat alas, niin siihen aikaan ei ollut ehkä telkkaria vielä olemassa, tai oli ehkä ei tai ei, mutta kaikki Helsingin naiset kokoontuivat. Ja ne oli tosiaan, niin kuin te näette kaikki, tässä on yksi äijä, joka uskaltanut tulla katsomaan. Ja tässä on heidän tanssit sitten sen jälkeen. No tässä on pelimannin kilpailu Saarijärvellä 59 myös. Siihen aikaan oli pelivannan kilpailut eri puolta Suomea, eri paikoissa. Ja tota noin, tää oli silloin Saarijärvellä. Ja se oli hauskaa nähdä ne ukkelit, kun se oli siellä soittamassa ja muuta. Tämä astui sisään lavalle ja sanoi, että ja nyt tulo polokka. Ja sitten se soitteli. Se oli kyllä vahvistanut itsensä aika paljon. Kaikki ne ukkelit tekisivät. Okei, sitten nämä molemmat. Pikkasen. Oi voi, tee raupat siellä takana. Näettekö ollenkaan? Voitte sitten paidella välillä, niin kuin eturivi. Tää on Lohjan tanssilavalta 57. Ja semmoinen kesätanssit, silloin oli tytöt aina tässä edessä, tai oli siihen aikaan tytöt erikseen, sitten pojat, ja kun musiikki alkoi, niin ryntäys kukaskin oli niinku hakemassa mikään. Tää on vielä vanhempaa, tai 57 myös, Elvis Presley, ensimmäinen Elvis Presley -kilpailu Helsingissä. Ja tämä ei saanut ensimmäistä palkintoa, hän sai toisen palkinnon. Mutta se oli tosiaan, Elvis Presley on varmasti kaikille tuttu, tietää mikä se on, sen ensimmäinen kilpailu. Mä en tiedä, pidetäänkö tänään enää Elvis Presley -kilpailu, mutta no, silloin pidetään. Tässä on yksi tämmöinen vähän vakavampi asia tai erikoisempi asia. Tämä on yhdestä savupyrtistä Joutsassa. Onko Joutsa täällä jossain? Täällä, joo. No niin, sehän on melkein kotinurkat sitten. Tää ei, mä en ikinä ollut tätä ennen ollut missään niinku savupirtissä. En saati tietää, että tämmönen on olemassa. Ja me kahlattiin umpihangessa aika pitkät matkat. Enkä tuli tänne, niin kun mä näin tänne talon, mä sanoin, että siinä nyt ei pysty asumaan ketään. Asui, siinä asui tää emäntä toisessa päässä, hänen siskonsa ja heidän perhe sitten toisessa päässä. Se oli kurjuuden kurjuutta, se oli köyhyyden köyhyyttä. Se oli kyllä niin määrätyllä tavalla pahaa, vaikka se oli erittäin mielenkiintoista. Likasta, nokista ja köyhyyttä. Isä ja äiti, näiden lapsien loppuun kuluneet, tämä emäntä, se ei ollut kovin vanhaa, mutta se oli ihan nokinen ja muu, ehkä näkee sen ympäristö. Ja ne lapset, jos mä olisin tiennyt silloin, että mä tulisi paikka, missä on lapsia, niin mulla ehkä olisi ollut tätä kaikkea. Mulla on mitään muuta kuin kynä ja paperi. Ja tämä tyttö istatti ja kiesi 3 tuntia siellä. Se, että ei paperia ja kynä oikeastaan löytynyt siellä eilen kotona, niin vähän niin kuin kertoo sen rajan, mistä köyhyyttä.
tätä tyttö, kun tämä näyttely oli Ateneumissa, löydettiin. Ja löydettiin näitä. Ja niitä, tätä tyttöä tuotiin sinne Ateneumiin. Se oli Helsingin Sanomat, oli silloin, sai esille tämän. Ja hän ei ole ikinä nähnyt nämä kuvat. Ja hän oli totta kai täyskasvunut jo. Ja hänellä oli vähän vaivalla, hän käytti kainalosauva, mutta hän tuli kumminkin. Ja hän oli kyllä aika ihmeessään. Sekä hän että näitä, kun me sitten tavattiin, ei halunnut muistaa tästä ajasta mitään. Se oli ollut heille niin kattakamalampi, että kun puhuttiin tästä ajasta, niin tuskipa muistivat, että ne oli asuneet sinne. Okei. Tässä on yksi toinen, joka nyt liittyy vähän tämmöisenä tarinana kanssa. Niin, joka kans on tämän kanssa vähän naimisiin. Se on köyhyyden kehto, kutsutaan tää. Sai nimensä sillä lehteen, otsikkolehdessä oli köyhyyden kehto. Se oli yksi perhe, joka, yksi pankki oli häätä talosta. Me mentiin sinne tähän auttaakseen heitä. Ja mä otin siellä kuvia, tää isä ja äiti ihan loppuun kuluneet. Pikkulapsi kovassa kuumessa kehdossa tai tässä köyhyyden kehdossa. Ja niin kuin mä sanon, otsikko tuli lehteen köyhyyden kehto sillä seurauksena, että kun Virkasmaat julkaistiin, äiti juoksi ja kylässä osti kaikki irtokunta. Hän ei halunnut olla sen otsikon alla. Ja me saimme aika hyvän läksyn siitä, niin että otsikkolehdessä saattaa olla kans jotain semmoista, joka ehkä ei miellytä just ne henkilöt, mitkä on. Hyvä, se oli niin kuin huono puoli. Hyvä puoli se, että kun tämä julkaistiin lehdessä, ehkä just sillä otsikolla, niin pankki otti äärypuolelle. Ne sai jatkaa. Et jotain hyvää, pahaa ja hyvää aina vielä. Okei. Ja siellä alkoi niin kuin tanssin, niin tässä tulee kolmas tämmönen vakavampaa ja aika surullinen tarina. Se oli Paalasmaan tyven. Paalasmaalla oli nuorukaiset 59 menossa yhdestä saaresta tanssiin. Tämmöisellä veneellä tuli myrskyyöllä venekato ja kaikki 15 kuuttua. Ja kokonainen kyläkunta, kaikki nuoret meni saman tien. Suru oli suuri, ei ainakaan täällä koko Suomessa sitä puhuttiin. Tämä on siinä hautajais, kun ne haudattiin. Kun omaiset tulee omalla moottoriveneellä sitten siihen kirkkorantaan, nousevat, menevät ryhmänä ylös sinne kirkkoon ja sitten tässä on kuva siitä hautajaisesta. Suru oli kyllä erittäin mahtava. Sitten tässä on kaksi muuta kuvaa. Suru vähän surusta. Rouva Aino Sibelius ja rouva Kaasikivi. Ja molemmat heidän miehensä hautajaisissa 57 ja 56. Ja totta kai ilmeistä näkyy, että nekin olevat. Sitten tulee tämmönen rivi, kaksi kuvaa yhdestä valikosta. Ja tämä valikko ei enää olemassa 57 Tuusulassa. Mä katselin totta kai sinne kiinteistö tähän ympäristöön, se oli niin minulta aika aina ainutlaatuinen kuva siellä paljon. Tämä kuva, kun oli Ateneumissa esillä, niin yksi nainen tuli ottamaan, tulimme ottamaan kädestä kiinni ja vei, että tässä on mun isä. Hän ei ikinä ole nähnyt sitä kuvaa. Ja no, mähän oli ikikiitollinen. Mä vihdoin viimeksi hän tietää, kuka mä oon kuva. Mikä sen nimi on. Koska se oli jäänyt nimettömänä kumminkin mulle. Se oli siihen aikaan, kun juotin maitoa vielä pullosta. Eikä tölkistä. Tässä on Pakkasen kanssa. Sitä ei voi, tässä nyt ei paljon kertoa, mutta tää on yhden jääsärkiä.
56 ulkopuolella. Silloin vielä tehtiin komentosillalla ulkona töitä, nykyään seistään sisällä paitaan. Sitten jäädään täyskäännös ja mennään katsomaan tänne päin tätä. Vaikka Terra Kekkosta täällä. Se on. Tässä on yksi sarja, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kuvaa Kekkosesta. Kekkonenhän oli aika pitkä aikaa sen presidentti, kun mä olin töissä. Ja kaikki haluaa tietää tästä, totta kai. Ja tämä oli niin, että herra Kekkonen, presidentti, oli tätä valtiovirran Ranskassa ja halusi vielä kans Korsikalla, missä oli Napoleonin syntymäkoti. Ja niin se oli siellä sitten semmoinen matala puutalo, missä mentiin pihan yli. Niin kun ne menivät sisään, niin mä näin, että tuossa lukki Napoleon, sen ikkunan oli kiinni sen alla. Mä ajattelin, mä rukoilin kaikki mun jumaliin. Tulkaa avaamaan se ikkuna, tulkaa sinne, tule nyt sinne. Puhun niin kuin itselleen, että Kekkonen, tule nyt sinne. Ja miten oli yhtäkkiä ikkuna auki, ja hän tuli, ja hän oli just näin. Ja nyt täällä ei ole kanssa EU-järjestetty. Mä en ole niin hyvä kaveri ollut se kanssa, kun olen sanonut, hei, tule nyt sinne, ja seisoo vähän Napoleon. Hän tuli just tolla tavalla, ehkä tietämättä, että se luki Napoleon. Seuraavaa matkalla, kun mä olin hänen, jossa matkan, niin hän tuli sanomaan, kuulkaa nyt valokuva Bremen, mä olin vaan hakemassa mun nenäliin. Mä tiesin, mistä hän puhui. Jaa, mä en oikein usko sitä, että olisit, koska yleensä nenäliina nyt ei pidetä siellä, eikä mä näe mitään nenäliina. Niin hän katseli pitkään. Saattaa olla, että te olette oikeassa. Mä olin oikeassa. No joo, tässä on muita kanssa. Näitähän näkee itse ehkä se huumori näissä, ilman me joudun sanomaan. Tää on aika historiallinen kuva. Tässä saatiin Porkkala takaisin. Sen takia sillä on aika oppainen historia. Tässähän istuu kuvaan, ketkä meitä omassa saunassa, tai jossain Lapissa saunassa, ja tinttaa kaljaa siellä omassa rauhassa. Okei, mennään sitten tähän. Tässä nyt ei ole mitään sen kummempaa kerrosta. Tässä on 3 tyttöä eri muodossa. Tässä on yksi tyttön muoniutta, joka on siinä siellä, että me ollaan aina kirjavaihdossa vielä hänen kanssa. Me rakastumme toisimme heti, kun me tulin sinne. Tää on yksi saunakirjasta tyttö ja tällä on Tinkeri. Eli hän joutuu täällä näyttämään kukkarille, että hän osaa kirjoittaa ja osaa jotain ulkoa. Hän oli herra ja kaikki lapsukaiset siellä ympärillä oli herra. Ja se näkee ehkä hänen ilmestäkin. Tää on rajukuva. Se on tästä sarjasta, joka nyt menee ihan tähän saakka loppuun. Se on Heinäveden murhajuttu. Eli kaksi tyttöä oli polkupyörällä, liikkui Heinäveden. Tila tuli sinne, pystytti teltassa yöillalla. Aamulla heitä löydettiin puukotettuna, murhattuna. Ja se herätti pahaa vertaa siellä ja myös totta kai koko Suomessa. Sitten poliisit hakivat murhaajan pitkän aikaan ja löysi sen. Ja hänet tuotiin Heinävellelle keräjille tällä tavalla. Tässä suurin piirtein, kun hän tuotiin autolla, tässä oli valtava paljon ihmisiä ympärillä. Monen kylän ihminen oli uteliaita katsomaan, kun murhaaja tuli. Niin täällä poliisina, tässä tulee murhaaja katsomaan. Nykyään niitä ajetaan johonkin kellariin ja pannaan huput päälle. Ja ne istuu siellä, olkoon nyt mitään pötöksiä tahansa tehdä. Mutta tässä ne nimenomaan halusi. Oli hiiren hiljaa,
myytiin. Siinä tuli erilaisia myyjiä, kerätty sinne yöpalkkaisen tulee paljon ihmisiä. Ihan pieni osa kyläläisistä pääsi sisään katsomaan tätä kereenpuolita tässä. Ja tässä on taas ne, kun ei mahtunut sisään, niin ne on sitten löysi omia paikkoja, joissa talon ulkopuolella. Sitten iltapäivällä hänen vietiin takaisin vankilaan, missä hän teki itsemurhan. Tänä päivänä ei tiedetään, että oli hän itse sanoi, että hän ei olisi tehnyt, totta kai, sehän kaikki sanoo. Mutta mä olen melko varma, että se on pilovi. Hän oli vähän niin kuin näkeminen sen silmistä, että tässä on muuta. Mutta sitä ei pysty sanoa salaprosenttia varmaan. Sitten tässä tulee... Ne tytöt oli Jyväskylästä, ne on tuolla meidän vanhan hautuumaalla. Tässä on 7-6 sarjaa yhdestä. Se on kaunis saari. Kotkan ulkopuolella. Mä oon ikin kiitollinen, että mä 57 pääsin Kaunissaarelle, koska silloin se oli kalastajakyläkiä. Tänä päivänä ei ole kalastaja yhtä ainoakaan. Siellä ei näy, se on turistien vallottama. Siinä on kaikki muuta kuin kalastuskylää. Mutta tässä on 7 kuvan sarja siitä, mikä se tunnelma on. Sen te voitte sitten jälkeen tutustua sen erikseen. Sitten tässä on, hyppii vähän näin aiheesta täyttävässä. Tässä on, mielenosoitus ja taivuutena täyttävä. Tässä on vanhi mun mielenosoitus kuva 56, oli ylöslaskua Helsingissä, Suomessa. Ja Helsingissä rähjättiin Mannerintiellä, ne yrittivät sulkea bensaharat, jossa on bensiiniasemalla. Poliisit kutsuttiin sinne. Mä olin siellä kuvaamassa ja mä en muistan just ajattelin tänään, että silloin kun olin täällä kuvaamassa, niin mä joudun näiden rähinneksijän seisomun edessä ja poliisit tullut pankkuuttumin takaa. Ja mä olin vähän pelossa, että koska en tiedä nähnyt tekemään kuvaajan, että koska mä saan näistä pankkuutta kaksi isku päähän, mutta mä selvisin määrätyllä tavalla. Tässä on kaksi muuta mielenosoitusta. Tässä on ylhäällä muistin, kun mä rupesin menemään mun materiaalin lävitse, että mä joskus oli koulun mielenosoitus Espoon. Ja kun mä menin lävitse mun materiaalin, mä ajattelin, että mä voinko se olla totta, että tää on Jörg Vaus. Ja sen kumppani, se vuoksee vielä. Vastuu tulevaisuudessa on meidän. Ihmisen sanoo. Ja mä olin ikin kiitollinen, koska silloin kun mä kuvasin tän, niin mä en voi tietää, mitä sit jättää. Se oli semmoinen löytö, joka on Disneylandin erittäin iloinen. Ja sitten tässä on kaksi muuta. Tää on USA-varapresidentti Lyndon B. Johnson, kun kävi 63 Suomessa jossain, ja sattumalta, missä mä nyt just silloin olin, niin hän tervehti katulta. Monet on kysynyt, miten sä sait sen järjestettyä? Mä sanoin, no mä Helsingissä tavassa, mä sain muista, otan nyt hattu pois. Näin minut siellä. Tää on hän, joka on ensimmäisenä ihmisenä kiertänyt ympäri, eli Jyrki Gagarin Suomen vierailu. Ja hän ajoi Helsingistä Hämeenlinnaan, piti esittyä siellä. Niin yhtäkkiä autoletka pysähtyi. Sitten tuli huhu, Gagarin on tullut autosairaus. Täytyy levätä. Ja oli se aika ihmeellistä. Hän tuli istumassa. Lähden Suomeen. Tämä poika on uimassa siellä ja hän kuuli, että kuka tämä on, niin hän oli yhtä ihmisyyttä. Eikä
oltiin aika tunnettuja ihmisiä tässä viidessä kuvassa, mikä mä olen mukaan. Tää on Tarpaneva, ensimmäiset vaasit. Tässä on Mika Valtaria, kun hän ja Suomen sen ajan akateemikot istuu sen ympärössä, täytti 50 vuotta. Tässä on Sillanpää, meidän ainoa Nobeli kirjallisuudessa. Hän täytti 70 vuotta. Mä kävelin hänen kanssa pikkasen siellä, missä mä asun silloin, ja pyysin hänen kävelylle, ja hän yhtäkkiä rupesi siellä puhumaan. Ja tässä on Martti Talvela, meidän tämä suuri oopperalaulaja, hän, joka kuoli liian nuorena, hänen oma sauna ulkopuolella. Ja tässä on myös hän, Paavo Haavikko, myös kirja, joka on kuollut. Hän oli ostanut Stalinin patsaan Moskovassa ja tuon vienyt sen omaan metsään seisomaan. Ihme kyllä, siinä seisoo pronssina siellä. Okei, sitten mennään eteenpäin. Torremolinoksessa 59. Silloin Torremolinos oli kalastajakynä, ihan niin kuin sitäkin. Tänä päivänä ei ole hajuakaan kalasta siellä Torremolinossa. Koko tämä tunnelma on tallattu alas, siinä on vaan hotellia ja työkerroja ja muuta. Senkin takia mä sanon, että mä olen niin iloinen, että mä sain kokea sen semmoisena kuin se oli. Kaksi kuvaa siitä. Sitten tulee näitä. Tämä puoli, missä koulutuvat jatkuu. Voitte vähän käyttää ensin tänne päin sinne. Pitääkö mä kohottaa mun ääni vielä? Jos te kuulette, mitä mä haluan. Tässä on, mä just tänään luin. Belfastissa, Pohjois-Irlantissa, on vielä raja. Kato.
kuvaa Islannin semmoisessa tulevuoren purkauksessa. Yhden saari, joka ei tiennyt, että palukseen Atlantin tai ei, tuli sinne, niin jos mä jonkun kuvan kanssa haluan liittää jotain, niin se olisi tämän kanssa se ääni, mikä oli tänne takana siellä se vuori. Ja ne klentit mun lensi sieltä pois. Se oli jotenkin niin karmea, että kun mä seison, ei oikeastaan koskaan kääntänyt selkää tänne päin, koska sitä ei tiennyt silloin, että mikä on, tuleeko semmoinen loppurysäys niin kuin Vesuviuksessa. Ja onneksi sitä ei mennyt siihen, niin näin paljon kumminkin oli tullut jo tuhka, niin kuin te näette ihan. Ja täällä tehdään niin kuin töitä niiden kattojen päälle. Onneksi ei mennyt, niin ne selvisi ja se saari pajelle aika hyvin tänään ja tuhkat on mennyt. Mutta silloin siellä ollessa niin ei voinut sanoa, mikä tapahtuu. Mutta oli kyllä aika semmoinen Pompeiin tunnelma propaganda puolella, niin me ollaan kaikki tuntuu. Tämä on taas toinen onnettomuus. Tämä on maanjäristys Iranissa 68. Ja tässä oli se, että me päästiin tänne, oli niin jotenkin uskomatonta, se on pitkä tarina, sitä mä en voi kertoa nyt, mutta lopputulos oli se, että kun me tänne vihdoin päästiin 700 kilometriä Teheranista Teheranaan, niin tässä oli koko kaupunki mennyt, mä en tässä sen, oli jotenkin 10-20